Mitä mahahapon puutteesta seuraa? 60-luvulla leikittiin sitä, nieltiin erilaisia lankeja, onko liikaa happoa tai liian vähän happoa. No, jos on sellainen tilanne, että on autoimmuunisyistä mahan laukun nukka hävinnyt tai on helikobakteeri, niin silloin se saattaa tietysti jonkun verran vaikuttaa ravintoaineiden imeytymiseen, nimenomaan B12-vitamiinin. Ja näissä tilanteissa on mahdollista, että hieman lisääntyy riski saada vatsalaukun syöpää, ja näitä potilaita pitää tähystyksen seurata vaikka 5 vuoden välein. Paljon kysytään sitten sitä, että kun on tehokkaita happosalpaajia, niitä käytetään jopa vuositolkulla, mikä ei ole välttämättä kovin viisasta, aiheuttavatko ne vatsalaukun syövän lisääntymistä. Ei ole osoitusta siitä, että aiheuttavat.